Mitä mieltä olet teknologian käytöstä opiskelussa? No minusta on hyvä, että saa käyttää apuna tietokoneita ja sitten just näitä iPadeja. Että ne tuo minusta ainakin vaihtelevuutta ja sitten mielenkiintoa tehdä niitä tehtäviä. Ja just kuitenkin nykypäivänä teknologia on niin suuressa osassa meidän maailmassa, niin onhan se silleen ihan... Oletko käyttänyt sähköisiä viestintävälineitä opiskelusi tukena? No kyllä sitä tietokonetta tulee käytettyä aika paljon, että helpottaa ihan näissä opiskelussa. Minkä verran käytät teknologiaa opiskelussa kotona, entä koulussa? No kotona, jos heti sitä on jotain tehtäviä, mitä voi sinne tehdä, niin ne, ja koulussa joskus multimedian luokassa tai sitten on tunneilla käytettävissä tabletti. Mieltä sinä olet, kun ylioppilaskirjoituksiakin olet varmaan kirjoittanut, niin olisiko se hyvä, jos ylioppilaskirjoitukset olisi sähköisessä muodossa? Ehkä tavallaan kun nyt on jo tottunut siihen, että kirjoitetaan käsiin, niin olisi se ehkä nopeampi ja ehkä helpompikin jollain tapaa, mutta itse tykkäsin kirjoittaa käsiin. Mä oon ehkä hidas kirjoittamaan koneella. Että... Miten käytät teknologiaa opiskeluun koulussa? No en juurikaan silleen, että ihan silleen perinteisellä tavalla on mukavampi mennä. Että... Mitä mahdollisuuksia koulu tarjoaa teknologian käyttöön? No on noita tietokoneita on jonkun verran ja sitten on iPadeja. Että... Oletko käyttänyt sähköisiä viestintävälineitä opiskelusi tukena täällä Klassikassa? Minulla on tällä hetkellä tämmöinen koulun tablettitietokone iPad lainassa ja kyllä sitä on oikeasti hyötyä, että me esim. Yhteiskuntaopin tunnilla, kun laki ja tämmöiset asiat muuttuu tosi paljon, niitä on helppo hakea tietoja sieltä niin kuin reaaliaikaisesti. Hyödynnetäänkö niitä sitten tehokkaasti oppitunnilla? No kyllä se ainakin just esimerkiksi, kuten sanoin siinä yhteiskuntaopintoilla, se auttaa tosi paljon, koska saadaan sitä viimeisimpää tietoa, että kun ihmisillä on kuitenkin aika paljon kysymyksiä, niin niitä on helppo vastata. Ja koetko tämän tietokoneiden tai näiden iPadien käytön vaikeaksi? Ei. Mitä mahdollisuuksia koulu tarjoaa teknologian käyttöön? Meillä on koulussa asennettu luokkiin tällaisia oppituntitallennusjärjestelmiä, joissa opettajat voi sitten nauhoittaa näitä oppitunteja ja moni tekee sen ihan automaattisesti kysymättäkin ja lataa ne sitten tuonne palvelimelle verkkoon, että niitä voi sieltä katsoa. Niin se on erittäin hyvä sitten niitä sieltä kerrata ja katsoa sitten jälkikäteen, varsinkin jos on ollut tunnilta poissa. Ja sitten on tablettilaitteita koululainaamassa opiskelijoille. Niistäkin on varmasti hyötyä. Haluaisitko opiskella kokonaan ilman kirjoja? No en välttämättä, että kirjat on kuitenkin ollut ihan pienestä asti käytössä. Ja sitten jos taas siirryttäisiin kokonaan johonkin tietokoneisiin esimerkiksi tai iPadeihin, niin sitten jos ne vaikka jäisi kotiin tai tippuisi maahan tai menisi rikki, niin sitten kaikki nämä tiedot jäisi sitten tai häviäisi. Haluaisitko opiskella kokonaan ilman kirjoja? En, koska mun mielestä se olisi, tai se on niinku, kirjat on tietenkin semmoinen perinne, että siihen on vaan tottunut, että niinku, niitä on koko ajan. Ja en mä nyt osaisi koneella välttämättä ihan kaikkea tehdä.